Ja tuota purkukiekkoa. Mikä pommi! Sasha Trey lähtee siitä rangaistusaitioon, mutta oli pahan varsinainen niitti ja Roman Starchenko on kyllä todellakin hämärään rajamaalla sellainen keskialueen pommi, että kyllä siinä vaiheessa kun Starchenko tähän maailmaan palaa, niin AC/DC:n Hells Bells kaikuu vielä korvissa kisojen päättymisen jälkeen. Oli pahan mielipuolinen töötti. Asialla oli Ranskan seiska. Yorick Trey, Sparta Praha hyökkää, jolla siis IFK:stakin kokemusta. Ja nyt siellä käy aivan aiheesta Laurent Meunier kysymässä, että näinkö puhtaista taklauksista jaellaan rangaistuksia. Nyt kaivattaisiin tietysti hidastusta, jotta nähtäisiin, oliko taklaus todellakin puhdas vai kohdistuuko päähän. Ensinnäkin tässä se tulee. Siinä pieni mies törmää isompaan mieheen, jälki on rumaa kun pää on alhaalla. Kyllä siinä hiukan tietysti, se on itse asiassa Sasha Trey, toinen näistä Treyn veljeksistä, joka ei ole pelannut IFK:ssa, vaan Gladonssa, Färjestadissa, Malmössä ja Grenoblessa ennen Sparta Prahaa. Ja hän lähtee rangaistusaitioon, onneksi siinä ei Roman Starchenkolle käynyt loppujen lopuksi sen pahemmin. Mies saadaan tolpilleen. 77 Sasha Trey, ottelurangaistus, syy päähän kohdistuneesta taklauksesta 5+20, eli nyt joutuu päävalmentaja Dave Henderson pistämään ketjujaan uusiksi. Ja varmasti Damien Fleurylle löytyy entistä enemmän